Työmarkkinoilla voi rytistä ja pahoin. Molemmat osapuolet ovat tiukasti asemissaan ja panokset kovenevat. Luottamusta ei näytä olevan. Miten tästä päästään sovintoon? Asiakysymyksen vieraana SAK on puheenjohtaja Jarkko Elorant. No niin, tervetuloa. Kiitos. Haastatteluun. Lähdetään liikkeelle siitä, että työministeri Arto Satonen vetosi hiljattain työmarkkinaosapuoliin, että aloittaa Sitten keskinäiset neuvottelut tästä työmarkkinamallista ja tavoitteenahan on, on tämä vientivetoinen palkkamalli, jossa vientialat määrittäisivät palkankorotusta yleisen kaikille. Ja työnantajat otti tästä koppiin, niin miten teidän parukoissa, millä, ajatteko osallistua neuvotteluihin ja millä mielin? Joo, kutsu on tosiaan tullut ja SAKlle on tavallaan annettu siellä viisi paikkaa ja me SAK-hallituksessa käymme sitten ensi viikolla tämän keskustelun, että lähdemmekö neuvotteluihin ja mitkä ovat sitten meille tärkeitä keskeisiä asioita niissä neuvotteluissa. Ja myös sitten tietysti päätämme sen, että ketkä itse sitten varsinaisesti neuvottelupöytään menevät. Eli tässä on vielä asioita selvitettävänä ja katsotaan sitten, että miten tässä käy. Mutta tietysti aika vaikea tilanne noin yleisestikin työmarkkinoilla ja se ei voi tietenkään olla vaikuttamatta myös, miten suhtaudutaan näihin neuvotteluihin. Mm. No mikä miten te yleisesti nyt sit, tai mitä te ajattelette tästä hallituksen tota, työmarkkinamallista tai mitä on sitä viemässä eteenpäin? No jos puhutaan vaan tästä niin kuin palkanmuodostuksesta ja työmarkkinamallista, niin tietysti siellä pohjalla on tämä hallitusohjelman kirjaus, jossa todetaan, että, että mikään ala ei voisi tavallaan ylittää sitä vientisektorin työehtoratkaisua, joka aina työehtokierroksilla sitten tehtäisiin. Ja tällaisen niin kuin voisiko sanoa että palkkakaton vieminen lakiin on kyllä ammattiyhdistysliikkeelle kovin mahdoton paikka hyväksyä, koska se tietysti tarkoittaisi sitä, että matalapalkkaiset alat ja vaikkapa yleensä naisvaltaiset palvelualat sitten jäisivät pysyvästi palkkakuoppaan ja myös nämä palkkaerot sitten kasvaisivat ja sen takia me tarvitaan tietysti myös tällaiseen koordinoituukin palkkamalliin sellainen mahdollisuus, että tällaisia matalapalkkaisuuteen, samapalkkaisuuteen liittyviä kysymyksiä voidaan ratkoa, mm. samoin kuin ehkä sitten niitä, jotka tulee tämmöistä niin sanotusta jälkeenjääneisyyksistä, että syystä tai toisesta jollain alalla palkat eivät nouse. Mm. Jos te teette nyt sitten päätöksen lähteen neuvottelemaan, niin aikatauluhan on tosi tiukka. Mm. Tässä on noin kaksi kuukautta sitten aikaa. Niin kuinka realistista on, että jotain tuloksia tässä ajassa saadaan aikaan? No se on erittäin tiukka aikataulu ja, ja tietysti tässä on vielä joulupyhätkin välissä, mutta tietysti töitä tehdään, jos, jos niitä on tarvis tehdä. Ja mä luulen, että tässä nyt varmaan ehkä sinne helmikuun alkupäiviin saattaa olla aikaa, jos on uskottava neuvotteluprosessi käynnissä, koska hallitus ei varmaan halua tätä lainsäädäntöä myöskään ehkä lähteä valmistelemaan, koska ei sekään nyt ihan yksinkertaista sitten kuitenkaan ole saada lakiin kirjattua tällaista, valtakunnan sovittelijan kädet sitovaa palkkamallia, palkkakattoa, vaan että joudutaan ehkä myös arvioimaan meidän kansainvälisten sitoumusten näkökulmasta. Ja se voi olla, että se ei välttämättä ole ihan yksinkertaista. Että kyllä mä uskon, että se nyt jonkun aikaa kuitenkin on, on, on sitten neuvotteluaikaa. Ministeri Satosen viestiä oli, että jos työmarkkinajärjestöt löytävät yhteisen ja hallituksen tavoitteet täyttävän mallin, niin hallituksen ei tarvitse viedä tätä hallitusohjelman kirjaustaan lainsäädäntöteitse eteenpäin. Niin Hallitushan kulkee ikään kuin kaksilla raiteilla, niin miten koette hallituksen strategiaa, onko se vastaantuloa vai painostusta vai miten? No tämä on hyvä kysymys ja tietysti me toivotaan, että me saadaan neuvottelurauha ja hallitus keskeyttää tietysti tämän lainvalmistelun eikä lähde tavallaan niin sanotusti kahdella raiteella viemään asiaa eteenpäin, koska jos näin käy, että samanaikaisesti valmistellaan lainsäädäntöä, joka on sitten hyvin tiukka vientimalli, niin mä luulen, että se kyllä sitten tämän Neuvottelun mahdollisuudet vie ja siinä mielessä tietysti olisi viisasta hallitukselta nyt sitten pidättäytyä tämän lainsäädännön valmistelusta. Mm. Jos mennään sitten yleisesti ottaen tähän työmarkkinatilanteeseen, niin melko turbulenssia on, että teilläkin on näitä vuorokauden mittaisia lakkoja ja olet sanonut, että viimeinen varoitus hallitukselle ja mm. näin, niin mikä on ulospääsy tästä tilanteesta? No ainahan konfliktista päästään ulos neuvottelemalla ja sopimalla ja se tietysti myös meidän tavoitteemme tässä viime kädessä on, että pystyttäisiin kokoamaan semmoinen laajempi neuvottelupöytä, neuvotteluagenda, jossa näitä työelämän lainsäädäntöuudistuksia voitaisiin kokonaisuudessa käydä läpi ja kyllä tietysti meidän myös tätä sosiaaliturvaa leikkauksia, jotka ovat erittäin rajuja vaikkapa ansiosinaiseen sosiaaliturvaan, niin, niin olisi kyllä pakko päästä vähän myös katsomaan, että miten ne kohdentuu ja kuinka kovin ne vaikuttaa vaikkapa suomalaisen työttömään ja erityisesti vaikkapa työttömien lapsiperheiden asemaan, koska siellä puhutaan satojen satojen eurojen menetyksistä per kuukausi. Hallitushan mm. perustelee näitä tota, toimia työllisyyden vahvistamisella mm. ja julkisen talouden vahvistamisella, niin ja sieltä perään kuulutetaan, että jos ei nämä keinot kelpaa, niin kertokaa hallitu niin kuin teidän pitäisi kertoa hallitukselle, että miten te sitten saavutatte nämä tavoitteet, niin onko teillä jotain konkreettista antaa hallitukselle ja tarvitseeko, koetko, että tarvitsee antaa? No ensinnäkin nämä työlainsäädäntöuudistukset, joita hallitus on viemässä eteenpäin, niin näillähän ei ole julkisen talouden tasapainottava vaikutusta, eikä myöskään... Öö, työllisyyteen positiivista vaikutusta. Että siinä mielessä tietysti pitää kysyä, että no mihin me sitten vaihtoehtoa tarjoamme, jos kerran näillä on nolla vaikutusta näihin kahteen asiaan. Sitten sosiaaliturvatavoitteet. sosiaaliturvaleikkauksilla on varmasti julkisen talouden tasapainottamiseen vaikutusta, mutta täytyy myös muistaa se, että osittain ne säästöt, jotka vaikkapa ansiosidonnaiseen sosiaaliturvaan tulevat, niin niitä sitten maksetaan vaikkapa toimeentulotuessa ja asumistuessa taas toisesta pussista. Ja kyllä meidän mielestä tietysti on myös näin, että kyllä ihmisten toimeentulosta pitää huolehtia ja, ja työttömyysturvaa voidaan varmaan tarkastella, mutta näin rajuja leikkauksia tietysti me emme voi missään tapauksessa hyväksyä. Ja tämä tulee kuitenkin tarkoittaa sitä, että okei, osa ihmisistä varmaan työllistyy nopeammin, mutta iso osa ihmisistä joutuu myös erittäin suuriin toimeentulovaikutuksiin ja silläkin on kustannuksensa. Uskotko, että hallitus nyt sitten on valmis vaikka perääntymään näistä teille vaikeista asioista? No mä toivon, että ei tarvitsisi puhua siitä, että peräännytään tai, tai tuota, edetään, vaan ehkä puhutaan siitä, että löydettäisiin yhteinen tie eteenpäin, jossa voitaisiin tasapainoisemmin suomalaisia työmarkkinoita kehittää ja myös huolehtia tietysti työttömien toimeentulosta ja rakentaa heille myös sitä aitoa polkua työmarkkinoille, koska useinhan on kyse siitä, että joko ammattitaito ei ole soveliasta, ikää on vähän liian paljon tai terveydellisiä ongelmia on. Ja näihin asioihin meidän pitäisi ehkä myös niin kuin hallituksen politiikalla puuttua ja sitä kautta parantaa ihmisten työllistyvyyttä. Valtakunnan sovittelija Anu Sajavaaran mukaan Suomen työmarkkinoilla on viime vuosina kadotettu sellainen yhdessä tekemisen meininki, niin jatko SAK puheenjohtajana tämän saman näkemyksen. No tietyllä tavalla kyllä jaan ja, ja totta kai me niin kuin koetaan se, että, että työnantajapuoli on tehnyt näitä yksipuolisia ratkaisuja edes informoimatta palkansaajapuolta, vaikkapa nyt irtautumista työehtosopimustoiminnasta tai irtautumista keskitetyistä ratkaisuista, niin totta kai nämä on vaikuttanut siihen, että ilmapiiri on kovin kovin tulehtunut ja siellä nämä ratkaisut tehtiin ilman, että oikein oli niin kuin käsikirjoitusta, että mitä sitten tapahtuu. Ja mä olen itse käyttänyt sellaista termiä, että Suomen työmarkkinoilla on siirrytty voimapolitiikan aikaan, eli tavallaan kun yhteistä tahtoa, yhteistä näkymää ei ole, niin silloin voima ratkaisee. Ja me ollaan nyt tässä kolme kierrosta nähty sitä, että voima ratkaisee ja näyttää siltä, että tällainen samanlainen, ei kovin toivottava tilanne, niin edelleen nyt sitten jatkuu. Onko SAKOlla yhtään peiliin katsomista tämän asian suhteen vai onko se syy ainoastaan siellä? No varmasti on peilikatsomista tietysti aina, aina jokaisella, mutta ehkä siinä, että tehdään näitä yksipuolisia ratkaisuja, niin, niin en voi siinä niin ottaa syytä. Niistä päätöksistä kantaa tietysti vastuu vain tietysti Elikeinoelämän keskusliitto ja heidän, heidän jäsenjärjestönsä. Mutta sitten tietysti totta kai, jos miettii näitä sisältöjä, niin, niin varmasti on sellaista, että missä on peilin katsomiseen paikkaa, mutta kuitenkin sitä yhteistä käsikirjoitusta ehkä kannattaisi etukäteen hakea, koska näin kun jälkikäteen sitä haetaan ja, ja tilanne on jo vähän hankala, niin kyllä se vaikeampaa on. Valtakunnan sovittelija vertaisi Suomea myös Ruotsiin ja Ruotsissa on ollut vallinnut poikkeuksellinen työrauha. Mm. Niin, onko se tämmöinen luottamuskysymys, osapuolet mm. luottaa enemmän toisiinsa? niin onko sieltä Ruotsissa, Ruotsissa jotain, mistä Suomessa ikään kuin voitaisiin ottaa inspiraatiota? Miten, miten mekin saadaan luottamusta lisää osapuolten välillä? Niin, Ruotsissa on niin kuin korkeasti järjestäytyneet työmarkkinat. Että siellä, on, siellä on sekä työnantajat että työntekijäpuolen järjestäytyminen korkeaa ja, ja molemmat osapuolet tavallaan niin kuin kunnioittaa myös toisiaan. Meillä on ehkä tässä Suomessa vähän sellainen, sellainen tunnelma, että ehkä ainakin me koetaan, että, että aika usein meiltä tuo työnantajapuolelta, ehkä, ehkä tuota työn, työ, yritystenkin puolelta tulee sellaista kommenttia, että ammattiryhtiöliike on sinänsä niin kuin, paha jo lähtökohtaisesti tai sitä ei tarvita. Eli tavallaan kyseenalaistetaan se olemassaolon niin kuin oikeutuskin, niin kyllä se on tietysti vähän huono lähtökohta rakentaa luottamusta osapuolten kesken. Että mä toivoisin, että niin kuin arvostettaisiin puolia toisin järjestäytymistä, järjestäytyneitä työmarkkinoita ja keskusteluja, neuvotteluja. Ja siitähän se luottamus sitten syntyy, että on me Ruotsissakin nähty se aika, jolloin luottamus on ollut alhaalla, mutta sieltä sitä on sitten pikkuhiljaa rakennettu ja nyt ollaan tässä pisteessä. SAK-välillä ehkä jopa arvostellaan siitä, että keskitytte saavutettujen etujen puolustamiseen. Nyt on niin kuin tähän haastattelun loppuun oiva hetki katsoa vähän tulevaisuuteen. Mitkä on teidän semmoisia on vaikka työelämäparannuksia tai isoja tavoitteita, mitä te haluaisitte saavuttaa tulevaisuudessa? Erittäin hyvä kysymys, joo. Että kyllähän yksi varmasti on niin kuin tämä, tämä niin kuin työn tulevaisuus ja vaikkapa uudet työnteon muodot, alustatyö ja tämän tyyppiset asiat. Ja, ja tietysti me haluttaisiin myös saada ää, tämä työntekijäjoukko jollain tavalla entistä paremmin ää, niin kuin työlainsäädännön ja sosiaaliturvan piiriin ja suojaan. Se on varmaan yksi asia. Sitten on kaikki nämä osaamiseen liittyvät kysymykset. Ää, digitalisaatio. Muu tekninen kehitys ja ylipäätänsä Suomen pärjääminen on osaamisesta kiinni ja siihen meidän pitäisi löytää kyllä yhteisiä, yhteisiä keinoja. Ja ehkä vielä viimeisenä nostaisin sellaisen asian, että, että kun työuria halutaan kuitenkin pidentää, niin, niin kyllä me toivottaisiin, että koska työn, työntekijän mahdollisuuksia päättää omasta työajastaan voitaisiin entisestään lisätä. Ja silloin kun ihmiset pääsevät päättämään omista asioista, niin he myös usein viihtyvät siellä työpaikallaan pidempään. Näin on hyvä päättää haastattelut. Kiitos paljon. Kiitos.